Moro, mä oon Tere ja tässä tulee muutama sananen siitä, minkälaista ä, taktikointia ja, ja vatkaamista ja vatulointia meidän kansanedustajien enemmistön toiminta tässä nato jäsenyskysymyksessä ikävä kyllä näyttää olevan. Nimittäin Yle kyseli ä, eilen ä, kansanedustajilta, että, että mitä mieltä he on NATO-jäsenyydestä ja on mun mielestä suorastaan hämmästyttävää, että et suurin osa 200 kansanedustajasta, 118 kappaletta, niin heillä ei ole edes vastausta tähän kysymykseen. Tietenkin oma porukka santaa 15, jotka ei osaa sanoa kantansa, ja sitten kyllä ja ei. Mun mielestä tä, tässä on niin ainakin ne suoraselkäiset, jotka uskaltaa ilmoittaa oman kantansa, huolimatta siitä, että osa heistä tietysti on, on väärässä. Mutta... No on nyt siis sanottavaa. Mun mielestä on ilahduttavaa, että pikkuhiljaa porukkaa alkaa tulla tänne kyllä puolelle, tuota, ja, ja, tietenkin on ylpeä omasta puolueesta kokoomuksesta, jossa tämä asia niin on harvinaisen selvä ollut jo 15 vuotta. Mutta mut, mua hämmästyttää nämä, nämä, en osaa sanoa ja, ja tuota, vastaamatta jättämisvastaukset, nimittäin jokaisessa näissä tuota, vastauksessa oli se sitten SDP-keskusta, Tota, persut tai, tai mitä tahansa, niin kaikki, jotka on sanoa, sanonut, että en osaa sanoa, niin heidän tekosyynsä on se, että ei ole ollut kovin vahvaa kantaa asiaa ja täytyy punnita hyötyjä ja haittoja, täytyy harkita ja täytyy olla, olla tota aikaa miettiä ja, ja tota, ei ole aika hötkyillä ja äh, kanta pitää muodostaa vasta, kun se on tiedollisesti mahdollista ja Uh, on tuota, niin mua ihmetyttää se, että kun tässä on kaksi viikkoa tätä Venäjän aloittamaa sotaa on nyt käyty, niin tässä on ollut kaksi viikkoa aikaa miettiä näitä asioita, ja, ja mun mielestä kenen tahansa niin normaalilla, uh, normaalilla tuota, henkisellä kapasiteetilla toimivan kansanedustajan pitäisi kyetä kahdessa viikossa hankkimaan riittävä määrä tietoa ja muodostaa kantansa tämmöiseen näin tärkeäseen asiaan. Puhumattakaan nyt siitä... Että tämä on Suomen turvallisuuspolitiikan tärkeimpiä kysymyksiä ollut viimeiset niin 20-30 vuotta. Ja tästä asiasta on käyty koko ajan keskustelua, niin miten voi olla mahdollista, että olet hakenut kansan edustajaksi, eikä sulla ollut niin, niin sanotusti riittävästi tietoa tämän asian? Tuota, päättämiseen. Että sä on muodostanut tästä jonkinlaisen kannan. Puhumattakaan nyt tästä enemmistöstä, joka ei uskalla edes ää, tuota, omaa kantansa ilmoittaa, aivan niin kuin taas joku ää, poliittisten irtopisteiden keruuseen suunnattu strategia, että mä nyt en ilmoita, että katsotaan vähän, että miten tämä homma kehittyy tulevia eduskuntavaaleja kohti ja mä sitten ehkä, ehkä rupean ilmoittamaan myöhemmin tästä asiasta. Mutta tämä mun mielestä hyväksyttävää, kun, kun pitäisi olla. Tämä on teidän työ. Teidän työ on Jumalalta olla asioista jotakin mieltä. Teidän työ on äh, selvittää asiat, joista teillä ei vielä ole riittävästi tietoa ja, ja, ja mielipidettä. Ja nimenomaan olla jotakin mieltä. Niin ei ole, ei ole mun mielestä hyväksyttävää, että ei osaa sanoa tai, tai pakoilee vastaamista tämmöisessä kysymyksessä. On siis... Tämä on hämmästyttävää, kuinka moni kansanedustaja näyttää kuvittelevan, että kansanedustajuus on vain jotain kivaa, että siellä saa tehdä tämmöisiä kivoja päätöksiä ja olla mieltä semmoisista asioista, joista omat äh, tota, kannattajat sitten varmasti palkitsee. Mutta sitten kun tulee tämmöinen tiukka paikka ja, ja kansakunnan kohtalon kysymys, niin siitä ei yhtäkkiä ollakaan mitään mieltä tai ei uskalleta olla mitään mieltä tai sitten vedotaan siihen, että no ei mulla ole riittävästi tietoa vielä. Kansanedustajilla on kaikki maailman tieto tämmöisestä asiasta käytettävissä. Ei muuta kuin selvittämään ja tekee niitä päätöksiä. Sitten, niin kuin vielä typeer, tätä typerämpää on se, että iso osa kansanedustajista on tässä meidän jälkisuomettuneessa poliittisessa ilmapiirissä tehnyt itselleen uran vastustamalla Suomen NATO-jäsenyyttä ja NATOa yleisesti ottaen ja meidän länsikehitystä. Ja nyt sama porukka vastaa, että nyt pitää olla rauhassa ja nyt pitää olla malttia ja muuta. Ja nyt pitää rauhassa selvittää, mitä mieltä tästä asiasta ollaan. Niin mun kysymys teille kuuluu, että, että mihin te olette perustanut aikaisemman NATO-vastustuksenne, jos te nyt rupeatte vasta selvittämään sitä, että mitä mieltä te oikeasti aiotte tästä hommasta olla? Eihän tässä ole loogisesti mitään järkeä, onko tämä ollut ihan vaan tämmöinen selkäydin reaktio, jolla on vuosikymmenet rakennettu uraa politiikassa vastustamalla Suomen NATO-jäsenet. Koska siltä se ikävä kyllä ää, tällä hetkellä vaikuttaa. Ja mun mielestä tämä on semmoista poliittista pelkuruutta, kaikki tämmöiset niin vastaamatta jättämistä en osaa sanoa ja vetoaminen siihen, että ei ole riittävästi tietoa. Samalla kun esimerkiksi Ukrainan parlamentin jäsenet ja paikallishallintojen äh, tuota, poliitikot niin tarttuu aseisiin, äh, organisoi puolustusta äh, Kiovassa ja, ja hal, niin tuota, edustamilla alueilla äh, – Meillä on itse asiassa jopa niin Georgia entinen puolustusministeri on mennyt, mennyt tota, tuonne Ukrainaan auttamaan maan puolustamisessa Putinin tyrannialta. Ja meillä ei jumalauta porukka osaa muodostaa edes mielipidettä näin tärkeästä asiasta. On ollut kaksi viikkoa sodan alkamisesta aikaa, on ollut vuosi kymmeniä ennen sitä aikaa ottaa asiasta selvää. Niin, Tämä on mun mielestä yhtä pöljää, kuin väittäisi, että no, mulla ei ole riittävästi tietoa sote tai yleisestä asevelvollisuudesta tai, tai, veropolitiikasta tai muusta. Että en mä nyt oikein tiedä, että mitä mieltä näistä pitäisi olla. En mä nyt tiedä, pitäisikö veroja esimerkiksi korottaa tai äh, alentaa tai mitä työverotukselle pitäisi tehdä. Tämä on ihan joutavan päivästä roska. Tämä on piilottelua, tämä on poliittista pelkuruutta ja mun puolesta saa rauhassa harkita. Mun mielestä saa tai mun puolesta saa muuttaa mieltäsä ja, ja peruste, perustellen, mä, mä en niinku pilkkaa ihmisiä, jotka muuttaa mieltänsä tai on jotain mieltä, mutta se, että ei uskalleta olla mitään mieltä, ollaan kansan edustajia, ollaan vallan huipulla, meidän valtapyramidin huipulla ja, ja kansa on antanut teille mandaatin päättää näin tärkeästä asiasta, niin te ette uskalla olla mitään mieltä tai te ette uskalla edes sanoa omaa mielipidettä. Mun mielestä se on häpeällistä. Jos sulla ei kansanedustajana ole vielä tästä asiasta mielipidettä, niin nyt kipsin kapsen sitten keskustelemaan vaikka oman ryhmän kanssa, tai soittakaa vaikka mulle, niin voidaan keskustella asiasta. Ja nyt se mielipide oikeasti täytyy ruveta löytyyn, koska nyt eletään semmoisia aikoja, että ei ole varaa olla päättämätön. Sotilasjohtamisessa nyrkkisääntönä on se, että on parempi tehdä edes joku päätös kuin olla tekemättä päätöstä ollenkaan. Ja se toimii mun mielestä tälleen kriisiaikana ihan mainiosti. No ok, Suomessa nyt ei ole vielä kriisiä, mutta se saattaa kohta olla täällä. Niin toivotan nyt kansanedustajille rohkeutta muodostaa jonkinlainen mielipide ja tuoda se rohkeasti myös julkisuuteen. Niin päästään tässä keskustelussa eteenpäin ja päästään meidän turvallisuuspolitiikassa eteenpäin. Tän pidemmittä puhetta tähän palataan ensi kerralla asiaan. tomorrow